Moi, täällä on Jestimuksesta Emppu. Ja tänään meillä on testissä Fudge-toffeet, tällainen kultainen ja hopea. Ja nyt me testaan. Ensin tästä kultaisesta. Tää kultainen on tosi hyvä. 10/10. Hyvä kultainen. Seuraavaksi hopea. Hop. No niin, nyt hopea. No ei se ole kyllä kauhean hyvä. Sille 7/10. Ei niin hyvä. Kultainen voitti. Kultapokaali kultaselle ja hopea hopeelle. Seuraavaksi on vuorossa Ansku. Moi, mä oon Ansku. Ja mä nyt myös testaan näitä molempia Fudge-toffeita. No niin, aloita. Tässä on ekaksi mä vaihtan tätä kultaista ja tänne varmaan hyvää. No niin, tää on hyvää. Mä kultainen, mä annan tälle 10/10 peukkuja ja katsotaan miten hopea pärjää. Että tuleeko tasapeli. Hopealle mä annan 10/9. Koska 9/10. Niin. Tietty. Moikka! Nähdään ensi Jestimuksessa. Äänestykseen.